Eli hei, morjes kaikille. Katselet tällä hetkellä Billiard Lovers Finland. No niin, nyt me päästiin haastatteluosioon, missä tosiaan meillä on Taom Liidun kehittäjä, toimitusjohtaja Toni Ursin. Kiva, että pääsit paikalle ja jutellaan hieman siitä sun tarinasta, että miten sä päädyit kehittämään tätä kiksiä ja näitä tuotteita ja mistä kaikki alkoi? No itse asiassa kaikki alkoi tipistä. Tippi alkoi breikkitipistä. Oli aikanaan, mä oon koko ikäni harrastanut biljardia enemmän ja vähemmän. Ja oli aikanaan pool-biljardikisat tulossa ja mulla oli omasta breikkikepistä tippi ihan loppu. Ja tippi, jota silloin käytin itse kepissä, niin ei sillä varoitusajalla ollut saatavilla mistään. Niin silloin siitä lähti kaikki. Silloin mä ajattelin, että eiköhän ton voisi tehdä itsekin, että saa kepin kisoihin käyttöön. Ja silloin mä tein ensimmäisen version prototyypin breikkitipistä. Ja siitä tuli hyvin nopealla aikataululla niihin kisoihin valmistui ihan hyvä käyttökelvollinen tippi. Miten pitää tähän väliin pakko keskeyttää, miten pitkään meni? No itse asiassa ne oli samalla viikolla ne kisat viikonloppuna, kun millä viikolla kehitin sen, että olisiko se ollut 4 päivän projekti. No niin, eikä ollut mitään biljardiliikettä, mistä olisi saanut nahkaa ostettu. Ei kerinnyt tulla sille viikonlopulle sieltä, mistä tilasin. Joo. No miten sitten, sä kehitit sen nahan, niin miten sä sitten päädyit kehittämään näitä kiksejä? No kiksi tuli sen jälkeen, kun tippi ei tosin ollut sillä 4 päivällä valmis, vaan se oli se, millä pelasin ne kisat. Miten meni kisoissa muuten? En muista, tuskin menestystä. Tippiä sen jälkeen kehitettiin useampi vuosi ja ennen kuin se oli valmis, niin valmis tuote siitä oli versio 1 ja sitten tuli versio 2. Se oli useamman vuoden homma ennen kuin se oli tuossa mallissa, kun se on nyt. Mutta sitten kun se oli mielestämme valmis ja mikä on tänä päivänäkin hyvin laajalti käytössä oleva breikkitippi, niin sen jälkeen rupesin miettimään liituhommaa. Tosi paljon puhuttiin varsinkin snooker-piireissä kikeistä. Ja siihen haettiin erilaisia ratkaisuja, milloin mistäkin staattisesta sähköstä ja kuka mistäkin. Mä olin sitä mieltä, että ratkaisu ei löydy sieltä kikkeihin, vaan mä olin sitä mieltä, että se tulee niin kuin liidusta ja liidun kautta ja kaikesta liasta, jota pöydälle tuodaan. Ja mä ajattelin, että mä rupean kokeilemaan ja testaamaan, että saisiko kikkejä vähennettyä, jopa poistettua pelkästään liidun avulla. Ja siinä kyllä onnistuttiin tosi hyvin. Minkälainen tai kuinka kauan nyt Taomia on kehitetty ja milloin tämä starttasi? Ja kerro ihan lyhyesti hieman itsestäsi. No Taomi starttasi niiden tippien myötä vuonna 2014. Tippien kanssa meni muutama vuosi, kun tippejä kehitettiin. Ja liituhomma tuli mukaan, muistelisin nytten 2017 loppuvuonna tuli ensimmäiset liidut meiltä markkinoille. Ja siitä asti ollaan liitujen kanssa liituja kehitetty ja koko ajan niin kuin viety eteenpäin sitä enimmässä määrin liituja. Missä vaiheessa Mika Immonen tuli mukaan? Mika on ollut ihan sieltä alusta asti, sieltä breikkitippien alusta ollut heti testaamassa ensimmäiset versiot sen oman tipin jälkeen, kun kehitin sitä vähän vielä eteenpäin ja sen jälkeen siitä se itse asiassa hyvin pitkälti sitten lähti. Ensimmäiset versiot, mitkä lähetin sitten Mikalle testiin, niin
Mika testasi niitä ja antoi muutamille kavereilleen Jenkeissä testiin ja ne tykästyi tosi paljon siihen. Ja ne sanoi, että tässä on niinku potentiaalia. Eli käytännössä Mika on ollut ihan kehitystyössäni alusta asti testaamassa mukana. Se on mun mielestä ihan huikea tarina, miten välillä kun joku onnistuu, niin se vaatii myös sattumia ja vähän tuuriakin ja intohimoa, mitä sulla selkeästi on. Sä kuitenkin 4 vuotta kehittelit nahkaa ja varmasti siinäkin on tullut sellaisia pieniä itkupotkuraivareita niin sanotusti, että eikö nyt jo voisi, että 4 vuotta kehittää yhtä asiaa, niin varmasti vaatii aika paljon kärsivällisyyttä. No joo, vaatii se. Vaatii se paljon kärsivällisyyttä ja vielä siihen lisää, 4 vuotta kehitetty nahka ja edelleen on yksi, mikä on ollut käytännössä ihan alusta asti kehitteillä ja se ei ole vieläkään valmis. Se on sen tipin, jos joku päivä nyt saan ihan siihen muottiin, mihinkä se on haluttu, niin se on mullistava. No niin, eli tässä saa jännittää vielä, tulossa on tuotteita ja nytkin kyllä. Ja nytkin tämä uusi prototyyppi kiksi, mikä on vielä enemmän hiottu, vaikka kaikki on valmiita tuotteita, jo todella hyviä tuotteita, niin vielä tuli nyt yksi uusi. Ja osaatko sanoa yhtään, että milloin ihmiset pääsevät tätä ostamaan? No se on, sanotaan, että hyvin lähiaikoina. Ei ole kaukana. Se on nyt valmis tuote. Valmis tuote, lopputyöt sen kanssa on tehtävä ja sen jälkeen se tulee markkinoille. Pääsisikö mä koittaa tällaista? Kyllä sä pääset koittamaan. Ai että, nyt kävi hyvä tuuri. Entä mistä päin sä oot lähtöisin itse? Mistä sä oot kotoisin? Mä oon Jyväskylästä kotoisin. Välillä käynyt opiskelemassa muualla ja vähän työelämässäkin muualla, mutta palannut takaisin Jyväskylään. Eli koko teidän kolmikko Taumissa on Jyväskylästä? Tai Jyväskylässä olette oppinut tuntemaan? Joo, kyllä. Joo. Eli Taumilla kuitenkin Joonas Ohtonen hoitaa teidän ulkomaanpolitiikan ja myynnin ja mainostaminen ja sun vastuulla on Suomi. Joo. Niin minkälaisia yhteistyökuvioita teillä on täällä Suomessa ollut? No meillä on monenlaisia yhteistyökuvioita. Muun muassa Suomen Biljardiliiton kanssa on ollut lähes alusta asti tosi hyvää yhteistyötä molemmin puolista. Yhteistyötä on ollut paljon suomalaisten pelaajien kanssa, huippupelaajien kanssa ja amatöörienkin kanssa. On ollut hyvin monenlaista yhteistyötä. Ihan alkujaan ton liituhomman kanssahan oli todella hyvää yhteistyötä Robin Hallin kanssa. Robin otti liidun hyvin mielellään testiin ja antoi siitä tosi paljon palautetta. Hyvää palautetta ja rakentavaa palautetta ja Robinin kautta liitu käytännössä lähti tonne Main Tour-pelaajien käyttöön niin kuin maailmanlaajuisestikin. Eli Robin Hall on suomalainen ammattilaispelaaja, kuka on ainoana pelaajana Suomesta pelannut Main Touria snookerissa. Kyllä. Ja mukana on ollut liidun kehitysvaiheessa, taikka liidun innovaation olen saanut oikeastaan Aki Kauppiselta, kun hän Eurosportilla selostaessaan puhuu paljon näistä kikeistä, puhuu kikeistä snookerin syöpänä ja kertoo, että ei vuosikymmeniin ole keksitty siihen mitään ratkaisua. Ja tätä Akin kommentointi kikki-aiheesta pyöri pitkään mielessä ja siitä innostuneena Aki sanoi, että se on kova jätkä, jos joku keksii kikkeihin ratkaisun. Mä otin tämän haasteena itselle. Mä ajattelin, että sen voi ratkaista jollain tapaa. Ja kyllä siihen ratkaisu keksittiin. Aki, mä tuun käymään joku kerta, niin sun pitää sanoa, että Toni Ursinen on kova jätkä. The man. Kyllä. Ja Heikki Nivakin on ollut pelaamassa Englannissa ja vienyt hyvin hienosti eteenpäin. Niin vaan Heikki on ollut ihan alusta asti tosi hyvin mukana, auttanut paljon.
testaamisessa ja viennissä nimenomaan. Nivalta on tullut todella hyvää kehitystyöhön olevaa palautetta ja sitä ollaan käytetty kehitystyössä mukana. Mannila Antti on ollut tosi isossa roolissa koko liituprojektin aikana. Antti on hyvä ystävä ja huippupelaaja. Antti on ollut myös tosi vaikuttava tekijä liidun kehityksessä. Kyllä. Teillä on ollut hyvä porukka ympärillä. Olette saanut hienoa apua ja hieno ajatus ja haaste, mistä on tullut nyt loppuviimein tämmönen tuote. Ja haluatko vähän vielä mainita tästä viimeisestä tuotoksesta lisää, mikä on kohtapuoleen tulossa myyntiin? No joo, siis monesti on meidän liiduista kun puhutaan, niin on ollut monesti puhuttu, että toi liitu sopii sille tipille ja toi sopii jollekin tipille ja kaikki ei välttämättä sovi kaikille tipeille. Mutta nyt tämä viimeisin liitu, niin se on nyt semmonen ei niin merkkiuskollinen millekään tipille, vaan se pitäisi olla kaikkien tippien ja käytännössä pelityylien liitu, että siinä on pito todella hyvä, tarttuu tosi hyvin, mutta äärimmäisen puhas liitu kuitenkin. Elikkä sitä testaamaan. Itsekin innolla odotan tänään. Meinaan pelata muutaman pelin ja koittaa sitä. Nyt ollaan puhuttu aika paljon Taomista, ansaitusti. Todellakin olisi voinut jatkaa juttua vaikka kuinka paljon, mutta tässä on hienoja tuotteita, suomalaista työtä, käsityötä tietääkseni. Kyllä, sitä se on. Ja menkähän Sankon joukkoon tilaamaan, kun uusi kiksi tulee myyntiin. Ja tosi mielenkiintoista on ollut kuulla uusista ja vähän vanhemmista innovaatioista, ja siinä niitä riittää aikamoinen kasa biljardin pelaajille. Ja kiitos Toni Uursin siitä. Kiitos. Että olet jaksanut kehittää ja kehität edelleen ja kehitätte kaikkien yhteistyökumppanien kesken. Ja innolla kyllä odotan, että pääsen testaamaan kiksiä kohta nimittäin tuohon pöydälle. Ja niin kuin sanottu, siinä pitäisi olla semmoinen liitu, mikä ei ole merkkiuskollinen millekään, vaan se pitäisi toimia kaikkiin. Joten odottakaa vaan, kohta tulee. Ja erittäin paljon kiitoksia haastattelusta, esittelystä. Ja seuraavaan kertaan kuule. Moi moi! Moro! Thank you.